Tuulia Syvänen, tervetuloa. Kiitos. Noin viitisen vuotta niin päätit elää elämää ilman valheita. Miten kaikki sai alkunsa? No oikeastaan silleen, että mä olin täyttänyt 40 ja se on varmaan monille sellainen, että nyt ollaan puolesvälissä. Että mitäs mä haluan elää loppuelämäni? Että onko tää hyvä näin? Mihin mä haluan mennä? Kuka mä oikeastaan oon? Mitä mä haluan? Ja se tuli niinku siinä luontevasti, että hei, että mä en halua kantaa niinku menneisyyden painolasteja mukanani ja mä en halua elää sillä tavalla mun läheisten ihmisten kanssa, että mä koko ajan pimitän heiltä jotain olennaista tietoa sen takia, että mua ehkä pelottaa heidän reaktio tai jotain tällaista. Ja sitten lähdit kurssille? Joo, mä 2012 näin, että Kreikassa on tämmöinen radical honesty, radikaali rehellisyyskurssi ja sitten menin sinne katsomaan, että mikä tämä juttu on. Se oli 7 päivän kurssi ja tykkäsin hirveästi. Mikä niin kuin tämä koko radical honesty liike on? No oikeastaan voisi niin kuin tiivistää näin, että minä saan olla juuri sellainen kuin mä oon ja sanoa kaiken, mikä minussa liikkuu. Eli jos mä en pidä jostain asiasta, mitä sä esimerkiksi sanot tai teet, niin mä ilmaisen sen. Mutta se ei tarkoita, että sä olisit väärässä tai paha tai että mä olisin väärässä tai paha, vaan että mä ainoastaan kerron kaiken, mitä minussa liikkuu. Ja ei ole kysymys siitä, että mä haluaisin muuttaa sinua. Mutta et meidän välillä ei ole niinku sellaista pleksilasia, että nämä on nämä kaikki asiat, mitä ei sanota. Tai vähän niin kuin kuorrutetaan silleen, niinku, tiedätkö, että sanotaan kivoja asioita ja sitten siellä tulee se mutta, näin ja näin ja näin. Vaan että et sano ihan suoraan, että mä en tykännyt, kun sä sanoit, että mun puku ei ole kiva. Tai mä en tykännyt, kun sä olit 15 minuuttia myöhässä, mä oon sit vihanen. Ja mä toivon, että jatkossa olisit ajoissa. Jos et on, niin se on ihan fine, mutta mä voin olla vihanen jatkossakin tästä asiasta. Että niinku pienet asiat. Me usein pimitetään niitä pieniä asioita, me aloitetaan, että en nyt viitti olla nipoa tai mitä nyt pienistä. Ja sitten me muistetaan ne 3 kuukauden päästä. Niin ei ne olekaan pieniä asioita, vaan ne on kuitenkin vähän isompia. Ja ne on vielä kasvanut. Ne kasvaa. Sehän se on. Että kun heti voi lausua ja sanoa, että ei ole kysymys kuitenkaan siitä, että sä oot väärässä. Vaan että mä omistan tämän mun tunteeni, olisi sitten niinku kiukku, viha, pelko, häpeä. Ja sitten tietysti myös iloiset asiat. Mehän pimitetään niitäkin, mikä on aivan järkyttävää. Että kuinka usein me jätetään sanomatta jollekulle. Mitä me tykätään esimerkiksi, miten he kommentoi meitä tai miten he on, että mä arvostan sitä, että sä oot mun ystävä, mä arvostan sitä, että sä kuuntelet mua nyt, mä arvostan kaikki niitä kertoa, kun sä soitit mulle. Siis ihan tällaisia arkipäivän asioita. Niin, ei tarvi vaan olla negatiivisia. Ei, että sekä että, kummakin. Mutta on ihanan provosoivaa, koska nyt tekisi heti mieli kysyä sut kaikenlaisia, niin. Sä voit laukoa vaan totuuksia. Niin, mitä tää on mennyt tähän asti? Niin, onks ihmiset lakkanut kysymästä sulta sun mielipiteitä, kun he tietää, että sä vastaat niin rehellisesti? Vai voiko olla myös sanomatta? Voi olla sanomatta, jos, niin kun, että jos joku asia ei ole hirveän olennainen. Että tavallaan mä aina sanon, että mikä se motivaatio on sanoa. Että silloin mun mielestä mä haluan sanoa, mikä musta liikkuu, kun se on tärkeää. Että jos se tavallaan jää sellaisi vähän niin kuin valheeksi tai sanomattomaksi asiaksi meidän välillä, niin silloin musta on tärkeää sanoa. Mutta jos se nyt on vähän sellainen, että mä en erityisesti tykkää sun farkuista, niin okei, ei sitä ole välttämätön sanoa. Etkö sä tykkää vai? Ne on ihan fine, mutta niin kuin esimerkkinä. Mutta jos olisi, niin kuin, et tiedät, että sulla olisi niin punavihreä raidalliset housut ja mua todella nyppissä ja mä joka päivä katselen niitä, niin sitten musta olisi hyvä sanoa. Että sä voit pitää ihan mitä sä haluat päälläs, mutta mä en tykkää noista. joo, mutta voi vähän arvioida, että mitä kannattaa sanoa. Mutta sä lähdit aikoinaan muodostamaan tällaista listaa, jonka kautta sä kirjasit ihmisiä, joiden kanssa sä halusit käydä vähän asioita läpi. Ketä siinä listalla oli? No joo, se lähti vähän siitä, että mitkä on niitä asioita, semmoisia vähän niin kuin isompia asioita, mitä on jäänyt sanomatta mun elämän tärkeitä ihmisten kanssa, niin tietysti mun vanhemmat tuli sinne ensimmäisenä, mitä siellä lapsuudessa oli sellaisia asioita. Että esimerkiksi isän kanssa sanoin siitä, että mä koin, että hän on aina niin kuin vaatinut multa tosi paljon. Ja mä oon jotenkin vain kelvannut, kun mä ollut hyvä koulussa tai hyvä opinnoissa tai mulla on ollut hyvä työpaikka. Ja niin kuin mä en ollut ikinä sitä oikein kunnolla puhunut hänen kanssa läpi ja se on ollut sellainen niin kuin hirveä pärjäämisen juttu, mikä on mulla ollut. No sitten sit mun ex-mies oli listalla, muita ex-kumppaneita, lähimmät ystävät, muutamia entisityökavereita ja pomoja. Miten he reagoivat tähän yhteydenottoon ja läpikäymiseen? Vähän vaihdellen. Joidenkin kanssa kesti vähän pitempään, että löytyi aika. Ja joidenkin kanssa tavallaan, että mä istun mun ystävän kanssa ja sitten mä sanoin, että hei, että mä haluan puhua sun kanssa. Niin kuin muutamista jutuista, mikä on jäänyt vaivaamaan, että en mä tavallaan niin kuin tehnyt erikseen tapaamista, että nyt sitten tässä niin kuin istutaan. Vaan että se niin kuin tuli luontevasti tilanteessa ja mä selostin, että tosiaan kysymys ei siitä, että hän olisi väärässä, vaan että tämä on asia 20 vuoden takaa, mistä mä en ole puhunut. Ja sitten niin nostin sen esiin ja sanoin, että hei, mä haluan kuulla myöskin, onko sulla jotain. Me ollaan oltu ystäviä 12-vuotiaasta. Että kerro mulle, jos on jotain. Ja sitten hän oli vaan, että no ei tässä mitään. Ja kului 2 kuukautta ja sitten hän sanoi, että joo, haluaisi vähän jutella.
että jotain sitten sieltä. Ja sekin oli niinku aivan vanha asia. Mutta se oli jäänyt vaivaamaan. Miten tämä muutti sua, kun sä pääsit niinku avaamaan näitä vanhoja asioita? Kyllä mun mielestä niinku se on lisännyt, että mä oon huomattavasti paljon onnellisempi nykyään. Mä murehdin huomattavasti paljon vähemmän. Ja se on mun mielestä hirveän vapauttava olla. Että uusienkin ihmisten kanssa, että mä olen juuri sellainen kuin mä oon, ja he voisivat valita, että onko tämä sellainen ihminen, johon haluaa tutustua vai ei. Et vapautta. Mm. Se on tuonut tosi paljon vapautta. No, mitä sä pärjät, kun joskushan on ihan hyvää tällaiset valkoiset valheet. Onko? Niin, eikö ne ole? Onko? Niin, en tiedä. Mitä sä silloin pärjäät, jos joku todellakin kysyy ulkonäöstä tai jotain, tai vaatteista? En lähde siihen. Mä en lähde siihen, että niin kuin, koska mun mielestä ihmisillä on tällainen, niin kuin mä sanoin, the bullshit detector. Että niin kuin mehän haistetaan, että nyt toi vähän feikkaa. Että ihmiset on äärimmäisen hyviä haistamaan, että tämä ei ole nyt ihan totta. Että voin mä kysyä, että haluatko sä niin kuin mun rehellisen mielipiteen, vai haluatko sä jonkun mun mielipiteen? Että jos joku kysyy vaikka vaatteista tai tukasta tai jostain. Mm. Ja he saa sitten niin kuin valita. Mutta en mä niin kuin, että just jollakulla on vaikka joku, mennään ostoksille ja joku sitten kokeilee vaatteita, että sopiiko tämä mulle. Niin kyllä mä mieluummin sanon sen, että juu, tosta en tykkää, musta toi ei sovi sulle, toi sopii. Tai vaikka he olisi sen jo ostanut. Niin jos mun mielipiteitä kysytään, niin kyllä mä sen sanon. Ja sehän ei tarvitse, että mä olisin jotenkin oikeassa. Mm. Että niin minkä takia me edes päästetään niin toisten yksittäisen ihmisen mielipide sille, että se on joku totuus ja nyt mulla on paha mieli. Että siitäkin mä sanon, että ei mulla ole sitä valtaa kehenkään, että mä pahoitan heidän mielensä. Vaan niin kuin ihminen kuitenkin itse ottaa sen joko sisään tai sitten vaan että aha, sä et tykännyt tästä, mutta mä tykkään siitä. Mä tykkään mun tästä vaatteesta, mä tykkään siitä, että mä kerron valkoisia valheita tai mitä se onkaan. Onko se ollenkaan vaikuttanut sun ystävänpiirin se, että ne tietää, että olet näin rehellinen? No sanotaan, että kukaan ei ainakaan laittanut välejä poikki. Että kun sitä multa aina kysytään, että no onko joku häipännyt ja sanon, että mä en kestä tota. Joku ei ehkä joskus tykkää, mutta et siis yllättävän positiivista. Täytyy sanoa, että niin kun mä oon yllättynyt, että kun mä oon ostanut ihmisten kanssa vaikeita asioita puheeksi, niin he on sanonut, että kiva kun puhuit tästä. Ja nyt mulla on sellainen olo, että me ollaan niin kun, että siinä on tullut paljon läheisyyttä niissä keskusteluissa. Ja mä oon aina sanonut, että mä haluan kuulla myöskin, että mitä susta tuntuu, mitä sä ajattelet. Onko jotain, mikä sua vaivaa tai onko jotain asioita, mitä me ei olla puhuttu. Ja siinä on tavallaan tullut ihan uudelleen aukeaminen. Esimerkiksi kun mä puhuin mun isän kanssa, niin hän rupesi puhumaan omasta lapsuudesta asioita, mitä mä olin ikinä kuullut. Että kuinka hänen oma isänsä oli hirveän vaativa ja ankara. Ja musta oli hienoa, että hän niin kuin jakoi sit mun kanssa. Että tavallaan siinä tuli se mahdollisuus. Että mä näen paljon sellaisena, että avataan jotain uutta ja katsotaan, että mihin tässä yhdessä mennään. Mm. Miettii, että kun tänä päivänäkin monet käy terapiassa ja näin poispäin, niin eikö tämäkin ole vähän terapeuttista? Kyllä se on niin kuin, varmasti niin kuin terapeuttista läsnäoloa ja sellaista niin kuin aitoa, oikeaa mun mielestä niin kuin yhteyttä ja läsnäoloa. Mm. Sä tapasit sun miehen myös sen jälkeen, kun sä olit tehnyt tämän elämänmuutoksen. Niin miten hän koki tai reagoi siihen, että sä elät tällaista radikaalista rehellisyyttä? Ja mitä te olette tehnyt niin kuin? Tai olette tehnyt jotain yhdessä, mikä liittyy ollaan siihen? Ollaan siis, että hän niin kuin innostui itse selvittämään, että mikä tämä juttu on. Ja tuli kursseille ja on lukenut paljon ja nykyään avustaa mua monilla kursseilla apuvetäjänä. Me ollaan esimerkiksi käyty hyvin yksityiskohtaisesti meidän lapsuutta läpi, että mitä kaikkia vaikeita asioita siellä on. Ja kummatkin kertoi sellaisia asioita toisille, joita me ei ollut ikinä sanonut ääneen kenellekään muulle, joka oli niin kuin todella vapauttava. Ja siinä oli paljon sitä, että hän esimerkiksi jännitti, että mä pidän hänestä vähemmän, kun hän sanoi jotain juttuja. Ja itsekin niin kuin mulla oli sellaisia asioita, että mä ajattelin, että on jotenkin häpeällisiä. Esimerkiksi se, että mä muistan, että mä oon 12-vuotiaana ajatellut, että olisi, niin kuin mun vanhemmat riiteli aika paljon, niin mä ajattelin, että jos mä en aamulla heräiskään. Se olisi ihan ok. Ja musta on niin kuin hirveä ajatus. Ja mä en ole halunnut siitä hirveästi puhua. Ja sitten mä niin kuin puhuin esimerkiksi tästä asiasta ja totesin, että oikeastaan mä saan puhua näistä. Ja sen jälkeen mä oon puhunut siitä ja tavallaan omistanut sen, että tällaista näin. Tai jostain koulukiusaamista, mitä tapahtui yläasteella. Että niin kuin, mitä enemmän mä oon sanonut ääneen niitä asioita mun kumppanin kanssa, niin se vähemmän on niin kuin salaisuuksia. Mm. Ja me ollaan esimerkiksi käyty meidän niin kuin kaikki edelliset kumppanit ja seksielämä läpi. Että tavallaan siinä käy mitään salaisuuksia. Näistä asioista voi puhua. Ja jos tuntuu pahalta kuulla jotain, niin senkin voi sanoa ääneen. Aha, tosta mä en tykännyt, mutta okei, kiitos kun jaoit. Joo. Eikö siinä vähän pelota, että lähtee oikeasti ihan avaamaan kaiken? No toisinaan se on pelottavaa, joo. Mutta nyt kun mä oon sitä tehnyt, niin mä tiedän sen niin kun ihan kokemuksesi niin kun tässä mun kropassani.
että miten hyvältä se tuntuu, kun sä sanot jonkun vaikea asia. Kun sen jälkeen, kun on semmoinen niin kuin rento olo ja silleen, että et, ei se ollutkaan niin paha, ei se ollutkaan niin vaikea sanoa se ääneen. Että se niin kuin tietää jo, että se palkinto tulee ja se tulee nopeasti. Ja sitten kun se toinen katsoo, mä sanon, että hei, et, tosi kiva kun jaoit. Mm. Että siinä tulee paljon sellaista niin kuin empatiaa ja rakkautta, mitä ei ehkä ole niin kuin odottanut. Jopa vierailta ihmisiltä, jos puhuu jotain vaikeita asioita. Mm. Sä vedät näitä radikaalin rehellisyyden työpajoja, niin ketä Joo. sinne tulee ja miksi? No siis tosi erilaisia ihmisiä. Että mulla on sekä niinku tämmöisiä iltoja, että voi tulla 8 tunniksi haistelemaan, että mikä tämä juttu on, vähän kokeileen. Ja sitten tämmöisiä viikonlopun kursseja, sit ihan niinku koko viikon retriittejä. Ja siis tulee miehiä ja naisia, että välillä mulla on enemmän jopa miehiä, mikä on tosi kiva. Ja ihan niinku parikymppisestä tonne niinku 70-kymppiseen. Et aika niinku kirjo porukka ja siis mä vedän sekä Suomessa että eri puolilla Eurooppaa. Että myöskin tulee sitten tämmöistä niinku kulttuurien kirjoa jonkin verran. Mm. Super mielenkiintoista, no. kyllä. Joo. Oot sä nyt rehellinen? Olen. Ja nyt olen, joo. Piti miettiä tossa vähän. Joo, pistätkö mut. Niin. Tuntuuko hurjalta? Ei. Ihan hyvältä. Joo. Mutta tätä harjoitusta olisi varmaan hyvä tehdä. Ehkä me mennään. Tullaan kurssille joskus. No niin, tervetuloa. Kiitos sulle tästä. Kiitos.